minuutti aikaa. Porukka ei ole missään. Missäs kaikki pelaajat? Missä helkutti kaikki on? Tekin tuutte myöhään. Kaikki on jossain ja valmentajatkin tulee myöhässä. Tiedätte varmaan mikä on rangaistus tulla myöhässä harjoituksiin. Se on 150 punnerusta. Joo. (142), 143, 144, 145, 146, 147, 148, 149, 150. Tota se on sitten, kun on huono kunto. Missä kaikki on? Ei kukaan ilmoittanut. Ei kukaan ilmoittanut poissaolostakaan. Mehän voidaan reenata. Loppuasti! Värittää. Mikä päivä jätkät tänään on? Tiistai! Eihän tänään ole reenejä. Ei olekaan. Me tultiinkin edustuksen peliä katsomaan. Salpan B-tytöt! Valmiina kauteen! Positiivisella asenteella.